Terppa. Mennäänpä seuraavan arvostelun pariin, nimittäin vuorossa on Live Lounge-niminen nettikasino. Nimestä voisi ensi alkuun toki päätellä, että kyseessä olisi jotenkin live-kasinoon erikoistunut mesta, mutta ilmeisesti kuitenkin tarjonta näissä live-peleissä on hyvin samanlaista kuin pääosassa muitakin nettikasinoita. Mainittava on, että live-kasinon aula ilmeisesti on kuitenkin ihan hyvin tehty ja se helpottaa sopivan pelipöydän valintaa. Eli mikäli tykkää näistä live-kasinopeleistä, niin tämä on ehdottomasti semmoinen saitti, mikä kannattaa käydä tsekkaamassa. Perusasiat on muutenkin tällä sivustolla ihan hyvin hanskassa, eli käännös on tehty suomeksi. Asiakaspalvelu palvelee myöskin suomen kielellä ja voitot on verovapaita ja rahansiirtoja on, tai rahansiirtotapoja on varmasti jokaiselle riittävästi. Tämän sivuston takana on muuten by the way samat tyypit kuin Sir Jackpot Casinolla, joka löytyy myöskin täältä nettikasinot.comista, eli kannattaa tsekata sekin sitten, kun aikaa on. Bonuksena Live Lounge tarjoaa periaatteessa 150 ilmaiskierrosta Fire Joker-peliin ilman talletusta. Ja ensitalletusbonus on muuten oikeasti ihan hyvä, nimittäin 150% aina 150 euron asti. Eli esimerkiksi vaikka 100 euron talletuksella saa 250 euron pelikassan, mikä on oikeasti ihan hyvä. Tosin täytyy muistaa arvon karvanaamat se, että nettilompakkoilla tallettaessa tuota bonusta ei saa, ja kierrätysvaatimukset on muutenkin verrattuna aika korkeat, eli 50 kertaa tuo bonus. Kolikkopelejä tämä Live Lounge tarjoaa yli 300 erilaista, joukossa muun muassa nämä tutut NetEnt, Microgaming ynnä muut vastaavat. Ja ulkoasuilta sekä ominaisuuksiltaan kyseessä on ennakkoon aika perinteinen peruskassu. Eikä tämä paikka oikeastaan tarjoa mitään kummallisia hienouksia, mutta toisaalta se tarkoittaa sitä, että kaikki yleensä toimii hyvin ja kotiutuksetkin maksetaan täällä yleensä muutamien tuntien kuluessa. Eli se on ehdottomasti iso plussa. Nettikasinot.com, linkki löytyy sieltä. Käydäänpä tsekkaamassa Live Lounge Casino. Näin, nyt ollaan rekisteröityminen ja talletus saatu suoritettua, eli tosiaan tällä saitella sitä bonusta ei itselleen saa, mikäli käyttää nettilompakoita ja muutenkin muun muassa Skrillin käyttö tällä sivustolla ei onnistu. Eli kannattaa sitten käyttää vaikkapa luottokorttia tai muuta vastaavaa. Muuten, jos lähdetään katsomaan ulkoista hapitusta, niin hyvin yksinkertainen sivustohan tämä kaiken kaikkiaan on. Eli täällä on jaoteltu tässä etusivulla näitä pelejä, eli Live Casino löytyy tosta, 4 kappaletta eri pelejä, ruletti, blackjack, pakaraa ja Casino Hold'em ja slotteja näköjään löytyy tosta nyt ensimmäistä, mitä sieltä esiteltä, eli täällä löytyy nämä perinteisimmät ja suosituimmat, mitä nyt porukka ylipäätään kasinoilla tykkää pelata. Pöytäpelit löytyy niin kuin asiaan kuuluu. Ja käydäänpä tsekkaamassa vaikka tuota live-kasinon puolelta, koska nythän puhutaan kuitenkin kasinosta, mikä on erikoistunut live-kasinon puolelle. Mutta katsotaan Choose Your Game. Mehän lähdetään totta kai pelaamaan Blackjackia, koska Blackjack on miesten peli. Ja jos siellä nyt sitten katsojien joukossa naisia on, niin naisetkin ovat hyviä pelaamaan Blackjackia. Älkää triggeröitykö tästä. Näin, me ollaan nyt löydetty yksi Blackjack-pelipöytä, mitä käydään nyt sitten kokeilemassa. Eli erittäin hyvin tämä sivusto on tosiaan jaotellut nuo pelipöydät tuohon live-kasinon puolelle, mikä olikin tämä tosiaan tämä ennakkotieto. Pistetään tuolta äänet vielä pois, niin saadaan selvää, mitä meikäläinen sanoo. Kokonaisuutena ehkä tämä sivusto on sitten semmoisille pelaajille enemmänkin tarkoitettu, mitkä tykkää pelata live-kasinopelejä, koska sanotaan näin, että slottipuolella, okei, 300 erilaista slottia, tärkeimmät pelivalmistajat sieltä löytyy, ei siitä pahaa sanottavaa, mutta ehkä en ensimmäisenä kolikkopelien tykkäjänä lähtisi tämmöiselle saitille pelaamaan, mutta live-kasinon puoli tosiaan, täällä löytyy todella todella paljon erilaisia pöytiä, muun muassa Blackjackin puolella, mitä pääsee sitten pelaamaan. Eli ehdottoman positiivinen juttu tuo. Bonus on hyvä, niin kuin tuossa aikaisemmin sanottiin, eli 150 ilmaiskierrosta tuonne Fire Joker-peliin, minkä saa tosiaan ilman talletusta. Ja tosiaan 150% oli toi bonus, minkä saa sitten 150 euroon asti. Kokonaisuutena ihan kohtuullisen hyvä saitti sellaiselle, jotka live-kasinoa varsinkin tykkää pelata. Meikäläinen approvaa täysin. Ei muuta kuin pelailemisiin ja pelionnea kaikille. Moikka!